jos se jotakin tarkoittaa. Mutta että viime kaudella, kuten jo mainitsin, niin oli jonkunnäköistä keskustelua siitä, että et voitaisiko uskonnon opetusta jollain tavalla niin kun muuttaa etiikan suuntaan. Ja tota, viime kaudellahan oli kokoomuksella opetusministerin salkku, ja loppukaudella siis opetusministerinä oli Henna Virkkunen, joka esitti tässä uudessa tuntijakoehdotuksessa, että siellä olisi ollut uutena niin kuin aineena tämmöinen etiikka jossakin muodossa. Siitä ei ihan niin kuin päästy niin kuin, ihan kuin semmoiseen täsmälliseen ehdotukseen, että mitä se etiikan oppiaine olisi tarkoittanut, koska se keskustelu oli aika riitaista, mutta joka tapauksessa etiikka oppiaineena pyöri siellä niin kuin poliittisessa keskustelussa. Mutta valitettavasti se tuntijakouudistusta ylipäätään ei päästy viime kaudella tekemään, mutta että vaikka tuntijakouudistus olisi jossakin muodossa toteutunut, niin oli aika selvää, että esimerkiksi keskustapuolue oli niin kuin sillä kannalla, että heille ei se uskonto-oppiaineen muuttaminen miksikään niin ei käy. Et poliittisesti se joka tapauksessa ei olisi mennyt viime kaudella läpi. Ja nyt sit valitettavasti näyttää siltä, että myös nykyinen opetusministeri Jukka Gustafsson ei myöskään uskalla päätyä sellaiseen esitykseen, jossa uskontotunteja vähennettäisiin opetuksesta. Ja tämä on tietenkin sääli, että jos ajattelee, että näitä tuntijakouudistuksia tehdään niin kuin kohtuullisen harvoin, että kerran 10 tai kerran 20 vuodessa, niin jos nyt käy niin, että tässä päätöksessä ei saada tehtyä minkäänlaista ratkaisua, jossa etiikan opetusta lisättäisiin tai filosofian tai uskonnon opetusta vähennettäisiin, niin se tarkoittaa sitä, että tällä ratkaisulla mennään sitten 2020-luvulle, mikä on sääli. Mutta mitä mun mielestä pitäisi tehdä, niin mun mielestä ensinnäkin pitäisi joka tapauksessa, vaikka tämä tuntijakouudistus nyt karahtaisi karille, niin pitäisi niin kuin uskonnon suhteen, niin pitäisi edelleen yrittää edistää sitä, että etiikan opetusta saataisiin jatkossa kaikille lapsille yhteisenä, eikä pelkästään uskonnon tai katsomusopetuksen muodossa eriytetyissä ryhmissä. Ja että kaikilla oppilailla olisi mahdollisuus valita aidosti se, että opiskeleeko elämänkatsomustietoa. Et nykyisinhän oikeus elämänkatsomustiedon opiskeluun koskee vain niitä lapsia, jotka eivät kuulu kirkkoon. Mutta jos esimerkiksi yläasteen oppilas on sitä mieltä itse, että hän on opiskellut uskontoa, hän on ihan tyytyväinen siihen, mutta hän haluaisi opiskella nyt seuraavaksi elämänkatsomustietoa, niin se ei ole mahdollista, jos perhe kuuluu kirkkoon. Tällaista niin kuin valinnanvapautta ei ole. Mutta sitten taas toisinpäin se on mahdollista, että jos lapsi kuuluu kirkkoon ja haluaa, ei vaan siis lapsi ei kuulu kirkkoon, mutta haluaa opiskella uskontoa, niin se sitten taas on mahdollista. Eli kirkkoon kuuluvat ja kirkkoon kuulumattomat oppilaat on tässä suhteessa niin epätasa-arvoisessa asemassa Suomessa. Ja itse asiassa, mä en tiedä, oletteko te lukenut tätä vapaa-ajattelijoiden lehteä, mutta mä tosiaan tein viime syksynä semmoisen kirjallisen kysymyksen opetusministerille, että voitaisiko lakia tässä suhteessa muuttaa. Kun mulla nimittäin oli semmoinen työelämän harjoittelija, 9-luokkalainen tyttö, jolta mä sitten kysyin, että kun hän oli harjoittelussa mulla, että onko joku yhteiskunnallinen epäkohta, johon itse haluaisit puuttua, nyt kun olet täällä eduskunnassa nämä 2 viikkoa töissä, niin hän otti esille tämän, että hänestä on tosi epäreilua, että hän ei saa valita ET:tä, kun hän kuuluu kirkkoon, mutta hän ei itse asiassa halua erota kirkosta, mutta hän haluaisi vaan opiskella sitä ET:tä. Että hän on ollut omat syynsä, miksi hän haluaa kuulua kirkkoon ja vanhemmatkin haluaa. Ja me tehtiin siitä sitten opetusministerille kirjallinen kysymys, ja opetusministeri Gustafsson vastasi, että hän myös pitää tätä epäkohtana, ja hänen mielestään tästä täytyy käydä vakavaa keskustelua siinä yhteydessä, kun tätä tuntijako-uudistusta tehdään. Eli
tässä nyt on sellainen asia, jota esimerkiksi vapaa-ajattelijat voisivat varmasti niin kuin lobata opetusministerin suuntaan, että jos nyt käy niin, että yhteistä etiikan opetusta ei kouluihin saada tai filosofia oppiainetta, niin joka tapauksessa pitäisi tämä epäkohta nyt laista korjata. Ja no mä en tiedä kuinka paljon mulla on itse asiassa nyt tässä niin kuin aikaa, mutta että tässä tuli oikeastaan nämä niin kuin keskeisimmät, että mitä mieltä nyt itse olen näistä asioista, että mun mielestä siis uskonnonopetusta voitaisiin hyvin, jos käy niin tässä tuntijakouudistuksessa, että uskonto-oppiaineena, niin kuin, että sitä ei voida muuttaa elämänkatsomus kaikille oppilaille yhteiseksi elämänkatsomustiedoksi tai etiikaksi, niin mun mielestä joka tapauksessa sieltä voisi vähentää muutaman tunnin, koska nyt esimerkiksi uskonnossa on 3 viikkovuosituntia enemmän kuin jopa historiassa. Ja nämä 3 tuntia mun mielestä voitaisiin niin kuin muuttaa semmoiseksi oppilaiden yhteiseksi etiikan opetukseksi ihan hyvin. Mutta että musta tuntuu, että kun tässä puhuttiin äsken tästä yhteiskunnallisesta ilmapiiristä, että mitä kansalaiset ajattelee asioista, niin ainakin tuolla Itä-Helsingissä kun liikkuu, niin se herättää usein niin kuin ihmisissä hämmästystä, kun tulee sitten puheeksi tämä, niin kuin, minkälainen laki meillä on Suomessa, että laki velvoittaa kunnan järjestämään oman uskonnon opetusta oppilaille, jos on, oliko se nyt 3 niin tietyn uskontokunnan edustajaa niin kuin sen kunnan alueella ja vanhemmat sitä vaatii, niin laki velvoittaa järjestämään. Ja itse asiassa monet rehtorit Itä-Helsingissä on sanonut, puhunut mulle siitä, että se alkaa olla pieni käytännön ongelma, että kun koulussa on niin paljon erilaisia uskontoja, että ei ole ainoastaan näitä meidän valtauskonnot, perinteiset niin kuin luterilaisuus, ortodoksisuus, katolisuus ja niin edelleen, vaan on niin kuin, no tietenkin islam, bahai, krishna, voodoo ja niin edelleen, että tämä uskontojen kirjo alkaa olla niin suuri, että meillä on niin käytännössä on ongelmallista se, että jos halutaan varmistua siitä, että opettajalla on niin opettajan pedagoginen pätevyys ja haluttaisiin esimerkiksi tietää, että mitä siellä luokkahuoneessa opetetaan, niin kun ollaan varmoja siitä opetuksen sisällöstä, niin se ei välttämättä onnistu siinä tilanteessa, josta joudutaan turvautumaan sitten pyytämään eri seurakunnista apua, että saadaan se uskonnon opetus järjestettyä. Ja esimerkiksi eräässä koulussa, jos mä vierailin noin vuosi sitten Itä-Helsingissä, niin oli sellainen tilanne, että heillä oli islamin opettajana, niin oli sellainen opettaja, joka oli opiskellut Helsingin yliopistossa niin kuin teologisessa tiedekunnassa ilmeisesti, ja sieltä valmistunut, mutta oli niin kuin ihan suomalainen mies, joka ei itse tunnustanut tätä uskontoa, niin tämä opettaja ei ollut sitten kelvannut näiden niin kuin lasten vanhemmille sen vuoksi, että he olivat katsoneet, että he ei voi hyväksyä sellaista opettajaa, joka ei itse tunnusta tätä uskontoa. Jolloin tästä tuli niin kuin semmoinen aika vaikea neuvottelutilanne siellä koulussa, ja siinä päädyttiin, siinä kohtaa kun mä keskustelin tämän rehtorin kanssa, niin tilanne oli se, että nämä lapset oli sitten niin kuin vapautettu osallistumasta uskonnon opetukseen sen vuoksi, että siinä oli semmoinen tilanne, että nämä vanhemmat olisivat ottaneet niin kuin lapset kokonaan pois koulusta, ellei oltaisi niin kuin suostuttu siihen, että heidän ei tarvitse sit opiskella uskontoa ollenkaan sillä hetkellä. Mutta meillähän ei, niin kuin, laki ei tunne itse asiassa tämmöistä tilannetta. Meillähän ei voida lain mukaan itse asiassa niin kuin vapauttaa ketään uskonnosta. Että tässä tapauksessa itse asiassa, jos mentäisiin niin kuin Suomen lain mukaan, niin silloinhan näiden oppilaiden olisi pitänyt saada 1/4 siitä oppiaineesta ja jäädä luokalle tai jotakin.